No niin, huhtikuun alkua. Ja nyt alkaa olla päivät sen verran lämpöisiä reilusti plussan puolella, että nyt päätin lähteä kokeilemaan toista kertaa majavaa. Nyt on ollut niin kylmiä nuo päivät ja yöt, että on tosi vähän liikkunut majavat. Nyt olisi oletettavissa, että saattaisi olla jo mahdollista. Tässä joella näkyy hyviä syönnöspaikkoja. Ja olettaisin, että tässä nyt on vaan ainut ongelma se, että kun on niin paljon sulanut nämä joet, että se voi nostaa syömään missä vaan. Mutta kokeillaan, tässä on hyvä lahukka. Tässä on paljon syönnöksiä, niin kokeillaanpa, jos majava nousisi rannalle ja pääsisi kopassa. Asseena mulla on tuo 308 ja siinä mulla on KKC:n tukki ja se Leikan Magnuksen kiikari. Sitten mulla on vielä Triggerstikin ampumatuki, tämmönen lyhkänen malli sitten auttamassa, jos sattuisi vaikka kopasemaan päässä. Mutta lähdetäänpä kokeilemaan. No niin, nyt tultiin Ylävaltimolle majavajahtiin ja mennään tänne hirmu lähelle Pessään ja kokeillaan jousella metätä, että ammuttaa vetteen. Ja tosiaan meillä on kartanokuvalta hommattu niin tuo naamioverkko, joka on valakkea, ja mä kävin eilen illalla kyttäilemässä, niin se kävi hänttää läiskäyttämässä, niin minä pikkusen siirrin sitä passipaikkaa ja kokeillaan nyt sitä naamioverkkoa käyttää hyväksi tuossa suojana, että mennään siihen ihan pesän laajalla, että kokeillaan vaan, että jospa se luojas olisi sen verran, että tuuli ei puhalla siihen purroon päin, mutta yritetään. Se on Korpimakasinista taas. Terve. No niin, pojat näkyy olevan majavan metsällä. Joo, aloitettiin niinkin kunnianhimoisesti sitä hommaa touhuamaan, että varmat saalit on meillä tiossa mukamasta, että minä kuvaan Laakajärvellä majavajahtia itsekseen ja Jere sitten omalla paikalla Valtimolla kuvaa majavajahtia, mutta ei se oikein vielä onnistunut sitten heti alkuun. No niin, Jere, mikä se on niinku paras ajankohta aloittaa tämä majavajahti ja milloin te aloititte sen? No me aloitettiin ihan normaalin tyyliin, eli keväällä kun joet alkaa ja purot sulamaan, niin heti silloin. Sinulla näkyy olevan jousi ja tuoksi lisää haasteita ja milloin sä oot jousille ruvennut majavia metsästämään? No joo, kyllä se ainakin haasteita tuopi, että sen tuli huomattu, että ei ihan vielä Robihoodin tasolla ole, että viime syksynä muutaman kerran jäniksiä pyyvin niin jousen kanssa ja nyt ensimmäistä kertaa eläessä oli jousen kanssa niin majavahommissa, että se oli kyllä ihan uusi tuttavuus se laji. Joo, ja tuosta haasteesta kun sanoin, niin sä oot niinku ruutiaseella melkein ampunut jo kaiken, niin se varmaan nostaa vähän niinku juttua, kun saa jousella. Joo, nimenomaan se siinä mulla olikin, että ruutiasseella on
useamman majavan jo ampunut eläessäni, eli nyt halusin vaan enemmän haastetta ja sitä kyllä tulikin, että tuo on kyllä ihan mielenkiintoinen laji tuo jousipyynti. Hienoa. Tämä on niin mielenkiintoiseksi. Majava pääsi yllättämään niin ouvusti tuolta kulman takaa, että minä en kerinnyt reagoida millään tavalla ja hui ihan vierestä. Ja nyt tuolla perkele kuvitelmaa tuonne järveen. Tuolla ujalla ei tärähtyy, mutta odotellaan jos se kääntyy takaisin. Voi että nyt suoraan sanottuna ihan vituttaa kyllä, että majava tuli uimaan tuohon eteen ja hyvästikin rauhassa kiemurteli tuossa ja arvelin vaan, että sopivan matkan päässä on jo ampuva. Eihän se ollut mitään ja kokeilin jousella ampua huijattaa sitä, niin jo tuo lanka loppu kesken ja nuoli pysähtyi ennen majavaa, että ihan omaa hätiköintiä oli, mutta ei tässä alta. Odotella vaan. Tullaanko vielä uudelleen, mutta ei tuo ainakaan näyttänyt, että pahasti olisi säikähtänyt. On omaa paha mukaan oli nyt. Tämä jousi mehtuu pikkusen eriäviä mielipiteitä minun päässä aiheuttavan, kun jumalauta kettu tulee tuohon ihan selän taakse kahtelemaan, niin olisipa ollut kivääri, niin aika heikolla olisi varmaan kettu ollut, että kaikkea tähän pitää vielä sattua. No, kokemuksiahan ne nämäkin on. Toinen majava tuli. Tämä ilta on just semmonen ilta, että kun kaikki menee päin vittuja paremmin sanon, niin pääsin ampumaan niin huippupaikalle perhana kuin olla ja voipi, että matkaa ei ole kun 15 metriä, niin eri majava tuli tuohon ja jonkun kalikan kanssa tuli maille syömään. Niin jumalauta, siitä onnistui ohi ampumaan vielä ja ihan oma laukaisunvirhe oli. Sitten toinen majava tosiaan, että ammun liian kauas, että lanka loppu kesken ja sitten vielä kaiken kukkuraksi, niin kettu tulee tuohon selän taakse kahtelemaan, että mikä tumpula se on siellä nyt tänä iltana istunut. No, tämä on sitä mehtuuta. Saattaapa ennen nukkumaan mennä jonkun verran pyörityttää sängyssä ja miettiä itekin, että mitä sitä tuli tänään munnattua. No, ei lannistuu huomenna uudelleen, että mukavasti tilanteita oli kyllä ainakin. Sulla ei ihan tainnut mennä putkeen. Eikö yhtään tullut ruutiasetta ikävä? Vaan saat uskoa, että tuli, että se ilta oli ihan täys fiasko, että silloin kyllä tuli kaikki mahdolliset mieleen, että ei kuvaaminen onnistunut eikä ammunta onnistunut, niin kyllä siinä jo vaiheessa alkoi tuntumaan, että kivääri kun olisi kourassa, niin vähän varmempaa olisi se touhu. Kannattaisi ottaa varuuta tuon viereen. Kyllä, nimenomaan. Joo, kyllähän siinä metästys näytti heti sen nurjankin puolen, että yleensä ollaan menty Jeren kanssa majavapurolla, ammuttu majava ja lähdetty kotiin, mutta nythän heti alkumetreillä rupesi näyttämään, että ei aina ole
kaikki meni niin kuin Strömsössä niin sanotusti. Niin. Ja Jere sitten soitti mulle, että lähdetkö kaveriksi kuvaamaan ees, että kun hänellä on hyvät paikat ja jouvatko. Minä että mielelläni jouva, että mulla ei ole majavista oikein vielä näköhavaintoa ja lähdettiin sitten porukalla. Terve. Nyt tuli lähdettyä taas majavaa jahtamaan, ottamaan revanssi niin sanotusti. Että tässä on reilu viikon verran tullut kytättyä ja nyt vähän helpottaa tällä iltaa, että Pete lähti kuvaamaan kaveriksi, että viime kerralla oli melkoista räveltämistä kuvaaminenkin ampumisen lisäksi. Ja katsotaan nyt, että mitenkä käypi. Nyt on hirmu hyvä keli, että vettä mennään vähän tihmuttaa ja tosi lämmin on, että kaikin puolin pitäisi olla hyvä keli. Ja me ollaan niin nyt, tuuli on tuolta suunnasta niin meistä poispäin, että ei pitäisi ainakaan tuule olla haittana, että jos ei vaan pyöräytä tässä illan mittaan. Mutta katsotaan mihin ilta johtaa. Siinähän käyttiin ainakin 10 kertaa kyttäilemässä ja se hävisi kun Pieru Saharaan konsonnan ja siitä ei mitään liikettä enää löytynyt, niin sen jälkeen lähi uusia paikkoja ehtimme ja löytyi yksi paikka. Ja se oli sitten niin paljon laajempi alue jo, että siihen mä otin kiväärinkin mukaan, että jousi ja kivääri oli mukana. Nyt tultiin tähän Majava-purolle ja nyt tuli semmoinen yllätys, että tässä oli jo Majava liikkeelle ja kävi meidän eessä heittämässä lenkillä. Tämä ilta näyttää ihan luppaavalta, että kokeillaan ootella, että miten tämä menee nyt eteenpäin. Nyt tulee maille. Auton ruotuppa on suussa. Nyt tämä ilta muuttui sillä keinoin, että Majava nousi. Meniköhän tästä joku 50 minuuttia, niin meni tuonne vastarannalle sukeltamalla ja siellä on nyt mailla, mutta onneksi tänään on mukana niin kivääri ja jousi, että pitää kokeilla päästä tuohon lähemmäs ja ampua kiväärillä sitä ja katsoa, että joskus se sattuu sen lähettää hiihtelemään sinne päin. Tämä tänä keväänä lähettämään Majavan mehtuu oikein putkeen, että jousella pari otteeseen päässyt ampumaan eri iltana tosinkin kyllä niin Majavaa ohi ja nyt kiväärillä pääsi ampumaan ja tuossa on ainut lopputulos, että karvoja on jään pinnalla, mutta ei oikein hirveästi se lohduta nyt. Mitä hemmettiä, huono tuuri vaan jatkuu. Joo, ei se lähde niinku paranemaan tuo tuuri ollenkaan, että ihan niin puhas laukaisuvirhe kuin olla ja voipi tuli. Ja yli meni ja minäkin alkuun katsoin, että aivan varmasti kävi kipeätä, että se löytyy siitä. Ja siinä aikansa tupakoittiin ja katseltiin, että mitäköhän tässä nyt tapahtuu. Niin sitten huomattiin, niin aivan siihen viereen nousi uudelleen kahtelemaan meitä. Että eikö edes tympäse kyseli siinä ja hänttää läikytti aikansa ja hävisi siitä pois. Eli siihen ei tullut mitään muuta kuin läheltä liippasi, mutta ei tarpeeksi läheltä. Ei tullut verinaarmua. Ei tullut verinaarmuukkaan, että karvat näkyy kun levähtävi, mutta mitään muuta ei tapahdu. Kyllä.
tässä vaiheessa kevättähän tämä näytti jo tosissaan huolestuttavalta tämä meidän majavametäytyksen videon tekeminen, mutta päätettiin kuitenkin, että yritetään loppuun asti ja näytetään nämä tilanteet semmoisena niin kuin ne on. Jos ei näistä nyt muuta hyötyä ole katsojille, niin onpahan ainakin varoittavana esimerkkinä muille, että siellä voi todellakin tapahtua ihan mitä vaan. Kyllä. Siellä kyllä tosissaan sitten sattuu. No näköjään. No niin, nyt mennään sitten siihen asiaan. Miksi majavaa pyydetään? Niin kerropas, sinä varmaan tiedät hyvinkin tarkkaan. Sehän mahdoton tihulainen on tuolla maastossa ja reppii joka paikasta puita, vähän kävi maistelemassa, että mikä on hyvän makuinen. Ja siinä kuolleepin sitten ne puut ja alkaa vettä nostattamaan patoja tekkiä ja siinä alkaa maapinta-ala kärsimään. Ja tuossa niin kun hyvä esimerkki tänä vuonna jo pääsin majavajahtiin ja onnistuneesti päättyi, mutta ei kamerat ollut mukana valitettavasti sillä. Niin pellolle nostatti niin vettä yksi majava, niin maanomistaja pyyti, että jos sen kävisin jahtaamassa pois. Kyllä. Eli se nostaa vettä, ihan saattaa niinku se kymmeniäkin hehtaaria. En mä tiedä, oliko se Sorson metälle lähössä se majava, kun se oli alkanut kosteikkoa tekemään siihen pellolle, mutta kuitenkin oli alkanut pellolle nousemaan. Joo, eli se on niinku, ihan... Siinäkin oli niinku 100 metriä oli puolelleen niin märkkää, että ei sinne pystyneet menemään viljelemään enää. Että joo. Tosi paha tuholainen on. No niin. Ja sitten majavahan riistaillaan niin kuin muutkin. Kyllä. No niin, nyt on otettava ruutiase käyttöön ja on tilattava Olkkosen verkkokaupasta niin ampumatuki. Ampumatuet. Tuolta. Kumpikahan näistä olisi parempi? Olisikohan tuo pitempi? Hyvä. Tuo katse on. Noin ja... No. No niin, tultiin majavametälle jälleen kerran ja tuossa heti kun tultiin tähän paikalle, niin oli jo majava uimassa tuossa pesäeessä ja tiellä mihin nyt tultiin, niin hirmupeitteinen maasto on ja lyhyt ampumamatka, mutta kuitenkin kivääri otin tällä kertaa, että en ruppe pelleilemään Jousen kanssa ja hirveästi on tehnyt syönnöksiä tuosta, katkonut puita ja isoa haappaa ruvennut kokkelemaan kaattaa, että tässä on sen puolelle positiivinen puoli, että nuo rannat ei ole paljon auki. Ootellaan nyt. Vittu mä ei saa yhtään mitään. Viime hetken muutokset tekemässä tuohon, että eilen illalla kävin laittamassa syöttikapuloita tuohon, niin se on vienyt kaikki tuosta, niin laitettiin uusia ja nyt, että jos tuurilla nousee jäälle, niin ainakin saatte parempaa sillä.
tuli todettu, että 2 eri majavaa on. Että tuolla meidän vasemmalla puolella 1 majava kävi paukuttamassa häntä ja tuon meidän eteen tuli kanssa majava ja pitkä aikaa uiskenteli tuossa ja lopulta niin tuulta pyöräytti sen verran, että rupesi häntää tuossakin paukasemaan ja sen jälkeen nyt ei ole vähän vaikka näkynyt mitään. Toivottavasti ei säikähtäneet pahasti, mutta 2 eri majavaa on. Ultracom ei ole välttämättä metsästäjän ensimmäinen valinta, mutta monelle se viimeinen. Huippusuosion saanut Ultracomin Novus sekä Ultrapoint-karttaohjelmistot Pohjois-Karjalassa myy toiminimi Suhonen. Olipas paljon tilanteita tänään, että moni pelliin kävi majavat eessä läträytymässä, mutta eivät tulleet silleen hyvälle ampumaan matkalle, että olisi vetteen kannattanut ampua, mutta huomenna taas ruvetaan pelleilemään sen jousen kanssa ja kokeillaan minkälainen show siitä tullaan, mutta otan kyllä varulta haulikonkin mukaan, jos se alkaa se jousiammunta menemään ihan penkin alle, niin sitten turvauttaa haulikkoon. Tältä iltaa luovutetta ja huomenna uudelleen. Jälleen kerran väärä valinta työkalun suhteen. Että nyt kun oli kivääri mukana, niin silloin olisi jousen kanssa ampumaan. No ei mitään, seuraavana iltana sitten kuitenkin jousen kanssa lähdin uudelleen kokeilemaan samaan paikkaan. Sehän oli tyhjä ilta silloin, kun jousi oli matkassa ja me lähdettiin pois kävelemään jo sieltä majavapaikalta. Ja oltiin joku muutama 100 metriä keritty kävellä, niin yhäkin meidän etupuolella niin majava löi häntä. Ja silloin tuli kiire muuten juosta ranttaa oottamaan siihen sulla.
vittu irtosi piästä vielä. Perkeleen. No niin, nyt kävi niin merkillinen homma, että oltiin pois lähössä ja majava tuli uimaan tuohon eteen ja ampui hutkautin jousella sitä, niin päähän ammuin, niin nuolen kärki vaan meni tuolla mutkalle ja vähän aikaa pysyi naru kiinni tuossa majavan päässä ja vielä kuitenkin perhana vetovaiheessa niin irtosi. Eikä vieläkään onnistunut. Että mäkin olin varma jo, että kun ammunnan jälkeen otin narusta kiinni, rupesin vetämään, niin tunti, että kun lähti majava uimaan ja nuoli oli kiinni majavassa. Ja yhäkin vaan nyplähti irti ennen jään laittaa. Ja myöhän oltiin ihan varmoja, että se tuonne meni metään hyväksi. Ja kuitenkin jäi niin paljon vaivaamaan, että ei niitä jätetä sinne, että kun noin pahasti kävi siihen, että ruvettiin haromaan seuraavana aamuna sitten koukulla. Jäi niin paljon vaivaamaan se eilinen majavan karkkuutus, että siihen varma asia oli, että reikä tuli kyllä ja nyt seuraava aamu on kysseessä, niin lähdetään kokeilemaan harrout tuolta pohjaa, että jos niin hyvä tuuri kävisi, että tuurillaan sattui koukkuun jäämään se majava tuosta, että ei olisi hirmu etäis päässyt menemään. Katsotaan, että löytyykö majava vai tuleeko itselleen talviturkin heitto. Toivottavasti ei. Siinä vaikka kuinka pitkään harottiin, niin ei siitä vaan löytynyt sitä. Ja siinä kuitenkin niin paljon jää vaivaamaan, kun siinä oli aivan varma homma, kun nähtiin aikaisempina iltana, että siinä on 2 majavaa. Niin lähdin seuraavana iltana uudelleen kyttämään sitä toista majavaa. Seuraavana iltana, kun siihen mentiin istumaan, niin siinä oli eri kohdassa haulikon kanssa kyttäilemässä, niin Olli laittoi viesti, että tänne tuli iso majava. Ja se mitä edellisiltana ammuin, niin se oli pienempi majava, ihan niin kuin huomattavasti. Ja siinä samassa niin oikealla puolella yhäkin hänttää läikäsi majava, niin mä hyppäsin äkkiä, otin haulikon kätteen ja lähdin juoksemaan sinne vastarannalle päin, että niin siellä on nyt 1 majava. Ja sinne kun menin, niin huomasin, että se on se pienempi majava siinä ja jäi ottamaan ampumatilannetta ja sieltähän se nosti päätänsä lopulta ja varmistui siitä, että se on se, mitä aikaisemmin ammuin. Ja yleistä majavaa ei suositella vetteen ampumaan, että se uppoaa pirun nopeasti. Ja mä kuitenkin niin kun tiesin se, että haavakko on, niin päätin kokeilla, että lopetetaan ainakin se kärsimykset. No se varmaan meni oikein. No niin, nyt kävi tällä keinoin, niin tultiin majavaa kyttäämään tänne ja tuttuun paikkaan, missä muutamana iltana kämmäilty ihan hyvästi. Ja heti kun tultiin, niin täällä oli majava uimassa jo ja kävi niinkin veikkeä tappaus, että vetteen ammuin ihan sillä riskillä, että vaikka uppoaakin. Ja heti ammunnan jälkeen hyppäsin itse perään tuonne ja munia myöten joutui uiskentelemaan tämän perässä. Ja niin näyttää olevan sama majava, koska tällä on poskipäähalaki. Että luojan kiitos, että sai tämänkin haavoittuneen pois täältä. Että nyt tuolla tuntuu toinen vielä hakkaava hänttä, että saan nähdä uskaltaako tulla enää pesälle takaisin se toinen, mutta yritetään. Joku vähän reilu 10-kiloinen majava on nyt tämä, että toinen pitäisi isompi olla vähän. Sulla taas mennä Jere uimahommiksi. No joo, meni, että siitä kiitos kuuluu Ollille, että Olli puhui aikaisempina iltana, että ne on matala. No ei mitään, mäkin arvelin, että ammunnan jälkeen välittömästi hyppään sinne vetteen ja sinne kun hyppäsin, niin pilit pääs kastumaan kyllä, että siinä lähti talviturkki, niin siellä olikin vettä ihan nappaa asti. No niin.
melkoista räveltämistä oli. Ja tuli ainakin niin kuin huomattuun sen verran tuossa tuon jousimehtuun tiimalta, että päähän en ammu enää ikinä majavaa kyllä, että jousella mennä. Kyllä, joo. Että se näyttää karkkaavan siitä. Niin. Joo, se on sen verran kuitenkin kova se kallo, että niin. Se on sen verran kova näköjään, että pitää päästä pehmeälle kohtaan ampumatta, se jääpi kiinni. Kyllä. Jere, minkälaisia vinkkejä tuohon niin majavajahtiin on, jos metsästetään haulikolla? Että mikä on patruuna ja ei varmaan nämä ampumamatkat ole niin kuin samoja mitä esimerkiksi kanalinnulle. Joo, ei ole. Että minä olen pitänyt sen nyrkkisääntönä aina, että niin kuin mihin juoksemalla äkkiä kerkiää hakemaan saaliin talteen. Niin se on ihan hyvä ampumamatka. Eli maksimissaan 20 metriä. Ja panoksena me käytiin Olkkosen Jukalta tilasin noita unatungsteenin paukkuja ja ne oli 325 haulikolta. Ja sinä sitten tyytyväisin mielin lähdet vähän vaatteen vaihtoon vai? No joo, minä luulin kyllä, että minä lähden lämpimän vaatteen vaihtoon, mutta ei siinä niin käynytkään, kun niin. Pois oltiin just lähössä, niin majava läikäs hänttää. Se toinen tulikin näkyviin, niin eihän mä malttanut minnekään enää lähteä siitä, että ei muuta kuin passi uudelleen. Joo, kylmissään. Kylmissään märissä vaatteessa, että ei silloin ollut vielä kylmä, mutta... Joo. Minä oikein hirveästi silloin pikkupoikanakaan tykännyt siitä pelistä, että vettä kengässä ja ei niinku tämäkään ei niinku tällä hetkellä tunnu mitenkään mukavalta, kun vettä on kengät täynnä ja mennään olla kikulitkin vähän kylmäiset, että toivottavasti ei ainakaan pakastumaan rupea tälle iltaan, kun ei tältä malta nyt keskenkään pois lähteä, vaikka on pikkusen märät vaatteet, mutta toivotaan parasta. No niin, nyt tässä on käynyt silläkin, että tuo järven selkä on sulanut enemmälti ja tuolla lähtäräntyy vaan tuolla keskemmällä tuo majava, eikä ole tullut vielä tähän rannalle näytille, että eiköhän se sieltä olla pikkuhiljaa hivuttautumaan rantaa kohti, kun odotellaan vaan tässä, että ilta on nuori meillä ja mieli vähän parempi mitä tuossa muutamana muuna iltana. Ja haulikkona tuttuun tyyliin on ollut Benelli M2 ja puolisuppea ollut nyt tässä majava hommassa kiinni. Että katsellaan, jos se toinen tulisi vaikka vähän pitemmälle matkalle, niin katsotaan purreeko unat niihin sille matkalle, mutta enköhän tuo epäile, että alkaa majavalla takki oikkiimaan sillä hetkellä, kun tarjoaa paukkuu perään, niin odotellaan. Yhteistyössä mukana. Yhdistävä tekijä Ultracom. Elämyksiä Kainuun Kairasta Korpikorsu. Benelli. Katselu- ja tähtäin kiikarit Leica. Kaikki varusteet, no Olokkoselta tietenkin. Metsästysvarusteet Nordhunter. Lapua Nordis. Woodline metsästysasut maahantulo HV Hunt. Mahtavaa. Tutustu ja tule. korpikorsu.fi. Loistavaa. No niin, tässä alkaa jo pikkuhiljaa pieniä toivon pilkauksia olemaan, että majava alkaa ikään kuin lähentelemään. Ei kylläkään muuten ala lähentelemään, mutta jää laajalla aina käy tuossa kahtelemassa, että joko uskaltaisi tulla rantaa takaisin. Eiköhän siitä ala pikkuhiljaa iloksen muuttumaan. No niin, nyt on tältä iltaa pakko ruveta lopettelemaan. Palelee niin jumalattomasti ja ihan jostain muusta on kalsarit märkänä, että joutuu hyppäämään tuonne vetteen tosiaan. Että
tähänpä on hyvä lopettaakin, että toinen jäi uimaan vielä, mutta yksi saatti lopultakin erääksi asti, että ei muuta kuin seuraavaa iltaa oottelemaan. Joo, tänä iltana kun Jere sai sen majavan, niin me olin jo joutunut lähtemään Kuopio erämessuille ja enpähän ole koskaan ollut niin ilahtunut multimediaviesteistä, kun Jere laittoi illalla mulle majavan saamista kuvaa, niin täytyy sanoa, että hymy oli herkässä kyllä silloin illalla. Ja sitten kun näitä tilanteita nyt tässä ynnäilee yhteen, niin eihän näistä mikään tilanne oikein ole niin kuin läheltäkään oppikirjaa. Kyllä että kaikki meni niin monilleen kuin olla ja voi, mutta oikeastaan kuvastaa sitä todella hyvästi, että mitä kaikki tuolla metällä voi sattua. Että se on niin millimetripeliä ja siellä on muuttujia niin paljon, että siellä voi sattua kaiken näköistä, mutta me ei niin kuin peitellä näitä tilanteita, vaan kerrotaan niin sanotusti varoittavana esimerkkinä muille. Joo. Miten Jerelle vielä, kun sä tämän majavan sait, niin sähän myös hyödynnät sen, että niin totta kai turkki talteen ja otatko kalloja ja valmistat sä myös siitä niin kuin ruokaa sitten? Kyllä mulla on tapana ollut yleisesti pyrkiä ainakin niin kaikista riistaeläimistä niin hyödyntämään kaikki. Eli niin majavasta otan lihat talteen ja siitä niin vaikka esimerkiksi palvaapisen, niin se on keittolihana ihan järjettömän hyvä. Ja nahkaloista saapi mukavia metästysmuistoja, ihan trofeita ja sitten hanskoja saapi hyviä. Joo. Ja sitten ihan kallot talteen vaan ja niitä keitellä ja näpräillä, niin se on mukavaa ajan kulua. Entäs häntä? No hännä on monestikin jättänyt nahkaan yhtenäiseksi. Aha. Eli se on kokonainen paletti siinä. Joo. Mä voin muuten kertoa, mä oon maistanut majavan häntää ja oli muuten loistavaa. Antoi ihan helvetisti potku. Joo, se on mukava. Loimuttaa. Kyllä. Suolaa ja pippuria ja loimuttaa. Sitä pitää loimuttaa aika pitkään. Niin, että ne enimmät rasvat häviää. Kyllä, yllätyin. Joo. Herkullista. Se on makkea. No niin, ruvetaan kokeilemaan, saadaanko me majavalta nahka pois otettu. Että aloitetaan tämä paletti sillä keinoin, että tehdään avauspiillot näihin jalkaloihin ja tämä rintakehä auki. Ja majavassa kannattaa varoa, että täällä on hajurauhaset, niin ne ei haise mitenkään hyvälle. Että niitä ei puhkasta. Ja aloitetaan tuosta aloitetaan, tehdään pikkuinen viilto tuohon, noin. Ja joka jalakkaan samalla keinoin tehdään viilot, että päästään tuolla aukaisuterällä aloittelemaan sitten tämä homma. Noin nikkäästi siihen jääpi kirjaimellisesti karvakolmio jääpi. Ja nämä on ihan suhkot suotavaa, ihan niinku talja ulkomuodon takia, niin saadaan suorat viilot väjetty nuihin. Tuo leuan kärki niin ei ihan auki tuolla toisella puukolla. Ja siitä vaan aloitetaan näiden viiltojen laitoja myöten aukaisemaan tuonne. Tämä on sama kummi aloittaa, että eestä takkaa vai kumminka, kunhan jollain tavalla vaan ruppee irrottelemaan nahkaa varovasti. Että ihan mennään tuota majavan kroppaa myötä, että ei tehdä nahkaan reikiä. Tätähän ei haittaa nahkaa, vaikka jääpi vähän lihaa tai rasvaa, että ne kerkiää sitten myöhemmin poistamaan. Ja nyt kun ollaan tähän asti päästy, niin tehty nuo avauspiilot ja vähän aloitettu tuota nylkemistä, niin pyöräytetään täältä vaan jalan ympäri puukolla rohkeasti nahka rikki, että se päästään irrottamaan tuo jalka pois tuosta. Ihan se lähtee yksinkertaisesti tuolla keinoin. Siitä vaan vetästään sitten vähän reippaammin. Ja nyt tässä niin sen verran varoin, kun takajalat aukesi, että jääpi nämä kinnerijäntteet täältä ehjäksi, niin laitetta riippumaan. Niin vähän helpottuu tämä nylkyprojekti.
Ja nyt lähdettävän tuosta varovasti nahkaa rikkomatta, niin tiputtamaan nahka pois. Ja nyt meillä häntä on irrotettu nahasta ja nyt pitäisi tästä kropasta irrottaa tuo häntä. Eli täällä löytyy vaan niveli ihan yksinkertaisesti. Niin sinne vaan puukkoon työnnettä, niin se katkii januin. Ja tässä vaiheessa tämä voi joko jättää taljaa hännän tai sitten leikata pois, mutta minä itse leikkaan pikkusen ajan päästä pois tuo. Sitten kun päävaiheeseen tullaan, niin tässä näkyy hirmu huonosti, että kun päähän on ammuttu tätä. Mutta kuitenkin niin korva otetaan tällä keinoin ihan kalloa myöten, että jääpi tuommoinen pikkuinen nökäre vaan. Ja se löytyy, kun lähtee vetämään tuolta kalloa myöten vaan puukkoon, niin siinä löytyy toinen korva. Ja silmälle sama homma, että kokeillaan olla tuo silmäluomi rikkomatta vaan. Ja sieltähän se alkaa pikkuhiljaa löytymään. Alemmas mennään, niin siitä, että tämmönen pitäisi jäädä tuohon. No niin, ja nyt kun alkaa olemaan tällä mallilla tämä majavan nylkeminen, niin tästä lähdetään vaan nenän kärkkeä myöten leikkaamaan ja ihan tuonne hampaisiin kohti. Niin nenä katkii ja tuosta noin. Ja tässäpä meillä on nyt majavan talja ja hännä aina katkassu, niin tässä ei mitään muuta kuin lähdetään tuosta hännän tyvestä katkaisemaan tuo nahka pois. Tuolla keneen siinäpä jäpi häntä. Tästä vaan katkaistaan nivelen kohdalta, otetaan nuo töppöset pois siltä ja pää kun katkaistaan majavalta, niin täältä tunteepi niskanikaman, niin sinne vaan ruvetaan puukkoa tarjoamaan. Ja noin vetästä ja sitten lähdettävän kierittämään. Näyttää aika pehmyt olevat, että trofeeta ei tästä saa. Mutta tuolla kuitenkin näkyy tuo niskanikaama, niin siihen vaan puukkoa tarjoaa, niin se tipahtaa nätisti. Tämä alkaa olemaan nyt ruokakelpona, että nuo takaräpylät kun tiputtaa vaan pois, niin siitäpä pääsee palotteluhommiin ja majavapaistin teko, että monikin niin ei arvosta hirveästi majavapaistia, mutta itse henkilökohtaisesti tykkään tosi paljon majavan mausta, että pääsee majavapaistin tekoon nyt. Se on kyllä hienoa, että te hyödynnätte se majavatta, niin mä oon monesti kuullut, että se vaan kun saadaan, niin se viskataan niin tonne jonnekin kaisikkoon. Niin mun mielestä se ei ole mitään niin rotia siinä touhussa. Niin on, ja ylipäätänsä riistailukka, olipahan mikä hyvänsä, että olipahan pienpeto tai mikä tahansa, niin kyllä niitä jos pyytää, niin pitäisi ottaa talteen. Ilman muuta. Kyllä. Hei, ai niin pojat. Mulla olisi tuossa rannassa yksi juttu, kun te olette tuommoisia kovia erämiehiä. Siinä on jotkut niin erikoiset jäljet, että en tiedä, mikä elukka on ne tehnyt. Mennään kahtomaan. Joo, käydään. Sauna on muuten lämmite sit kohta sauna. Ne oli täällä, tossa ne on. Kattokaa, mikä elukka on nämä möyhinyt tässä. Jaa, isot on jäljet. Isot on jäljet kyllä. On perimerkillisesti möyhynyt. Oletko syyllinen selviimmä? Mä muuten taitaa olla Jasko sinun jäljet. Sinun jäljet melko selvästi. Kyllä sinä oot kulkenut ihan varmasti. Ootko sitä mieltä? No kyllä, kumikenken jälki kyllä passaa aivan. Ja sitten nämä jätökset on kyllä sen merkki. Vai eikö sulla ollut sauna lämmin? Ei, lähdetään nyt sissi saunaan. Käydään saunaan. Jäljet on tunnistettu. No niin, tätä kohtaa.